Ilmansuodattimen vaihto moottoripyörää yleensä on aika helppo homma, mutta tuu mukaan, niin katsotaan minkälainen homma se on tämmöiseen mörkölliin. Ja hommahan alkaa penkin irrottamisella. Seuraavaksi pitää ottaa molemmin puolin tommonen ruuvi irti. Ja näin ikään pitäisi irtoa sitten. Noin. Ja seuraava steppi, jos sit ohjeiden mukaan irrottaa nämä kaatumaraudat kokonaan, että me saadaan tää poskipaneeli irti tästä, mutta tätä zoomailin, että se voisi ehkä tuolta tulla ujuttamalla. Tää on 3 ruuvilla siis kiinni tosta, tosta ja tosta. Ja tää ehkä voisi mahtua tosta välistä. Mä en ole edellinen omistaja koittanut sitä jo tehdä, kun siinä on vähän jälkeä, mutta kokeillaan varovasti, jos se tulisi silleen, koska mä en millään jaksaisi ottaa tätä kaatumarautaa irti tästä. Viimeinen on torksi, niin täytyy laittaa se torksella. No niin, kokeillaan se. Ei se taida mahtua tästä. Joo. Ei auta kun ottaa. Noin. Ja alkaa irrottaa kaatumarautoja. Nää on 3 kuusiokoloruuvilla kiinni, eli tosta, tosta ja ilmeisesti jostain täältä. Löysetään toiselta puolelta vielä. Ja sitten vielä viimeinen täältä. Näköjään samassa bracketissa nämä lisävalot myöskin. Tässä voikin olla pienempi räikkä. Noniin, nyt löytyi pieni räikkä. Siinä on valo. Pistetään noin, niin puretaan vähän lisää. Ja sitten täältä vielä viimeinen ruuvi, joka pitää koko hökötystä paikallaan. Oi vitsi. Taas kyllä melkein two-man job. Tää saattaa tästä tulla tonttiin, kun ton irrottaa. Katsotaan kuin käy. Laitetaan itse asiassa vähän jotain suojaa tuohon etulokarin päälle, jos niin pääsee käymään, että se tulee sieltä kolisten alas. Noin. Tässä olisi kyllä semmoinen pieni akkuräikkä, aika kätevä. No niin. Sieltähän se hökötys tulee. Jaha, nyt onkin tämmönen tilanne. Koitaan ottaa täältä tää pois. Noin. Ja sitten tää. Ja se on siinä. Alright, eipä se ollutkaan niin paha se kaatumarautojen irrotus. Jotenkin oletin, että siinä olisi hirmupeijäiset, mutta ei ollutkaan. Katsotaan. Jahas, semmoset ökkimönkiäiset jäänyt sinne jumiin. Siinä olisi nyt ensimmäinen poskipala irti. Ja sitten sama toiselle puolelle. Oh, come on. Missä välissä mä kerkesin jo vaihtaa? No. Ja noin ikään, se on irti nyt. Alright, seuraava homma on irrottaa tää muovipaneeli tästä, mutta sitä varten täytyy irrottaa tämä kate tästä. Ja
Sitä varten täytyy aloittaa täältä. Eli tässähän on avaimeton käynnistys, niin täällä on Recovery Unlock System, lukee tuossa muovissa ja se lähtee siitä tolleen Ronskilan väkivallalle, niin siellä on lisää ruuveja alla, niin jatketaan tuhoamista. Mä toivon, että nämä kaikki ruuvit on samanlaisia keskenään, koska näitä oli vissiin 6 per puoli, niin loppuu mun ruuvilokerosta paikat erilaisille ruuveille, jos nämä on kaikki erilaisia. Ja nämä 2 on ainakin samanlaisia. Missä meillä on lisää? Tossa. Tää on sitten erilainen. Noin, ja siellä on vielä lisää. Sitten yläkerran kimppuun. Onko nää pienempää koko? No niinpä tietenkin. No niin. Noin, ja tää lähti tästä, kun työnsi eteenpäin, niin tän saa täältä nyt sit ujuteltua pois ja sieltä paljastuu sen näköistä. Alright. Sinne niin. Läjää muiden kanssa. Ja sitten päästään jatkamaan purkuoperaatiota. Ducatit on kyllä siitä mukavia, että yleensä kaikki on kuusiokoloja. Kaikki pultit mitä näissä on, niin kohtalaisen suoraviivainen duuni ottaa palaseksi pyörä. Siinä vielä viimeinen. Noin, eli meillä oli 3 ruuveja. Meillä oli tämmösiä kirkkaita, sit hetkinen, mikä tää on? 4 millin kuusiokololla olevia mustia ja sitten 3 millin kuusiokololla olevia mustia. Nyt, josko tää tästä lähtis. Onks täällä tämmönen veto? Noin. Jes. Toistaiseksi tää on ollut aika legoilla kasaamista. Ja siinä alkaa bensatankki tulemaan näkyviin. Mut ennen kuin päästään bensatankin kimppuun, niin täytyy tää toinen puoli purkaa kanssa. Eli täällä sama homma. Muttereita, pultteja irti ja katteita mäelle. Alright, seuraava jobi olisi irrottaa tää tankin suoja sekä bensatankin korkki. Eli urakka syvenee. Täällä on täällä ruuveja, jolla se on kiinni, mutta paljon näitä on? 1, 2, 3, 4. 4 per puoli yhteensä plus noin. Jes. Tässä on aika monesta tommonen ihan pieni muovinen, mikä toi holkki tai tiivisti. Okei, tää puoli tuntuu olevan aika lailla irti jo. Siirrytään toiselle puolelle. Melkein kyllä ruuvari parempi tähän. Mitäs sinä teet siellä? Ja YouTubesta ohjeet totta kai. Noin. Alkaa olla melko löysän tuntuinen, mutta täällä oli vielä todella inhottavassa paikkaa tuolla pohjalla. 1. Tää varmaan tarvii molempia käsiä, kun tätä alkaa tunkkaa.
Tiedän nyt jo, että tää tulee olla ihan superhauska laittaa takas tää. On se irti. No onhan se. Joo. Sitten mä luulen, että tää on oikeastaan enää tosta tankista kiinni. Mistähän tää on vielä kiinni? Okei, syy selvisi, miksi tää ei halua lähteä tästä. Siellä on tietenkin noin näkyy nyt aika huonosti. Siellä on tuohon bensatankin korkkiin tulee noin huohotinletkut, niin ne täytyy irrottaa. No niin, letkut on irti. Oli vähän taistelua niiden kanssa, koska ne oli niin ahtaassa paikassa, niin en saanut tätä onnen hetkeä videolle, mutta ehkä tämän onnen hetken tekin nyt pääsette kanssani jakamaan, kun tää tästä nousee ja lähtee. Wow, semmonen pala. Laitetaan se tänne. Tää kyllä kaipaa vähän pesua ehkä. Myöskin vähän rätillä putsasin. Täällä oli aika paljon hiekkaa jostain syystä. Ja niin siis kuolleita ampiaisia tai mehiläisiä tai mikä ikinä ne on nyt onkaan. Mut yllättävän paljon. Ja siinä se bensatankki on. Tämähän on tosiaan tää Enduro-malli, niin tässä on 30-litrainen tää bensatankki, niin tää on aika big boy, mutta tämähän täytyy tästä kans nostaa pois, että päästään sinne ilmaboksiin. Mä luulen, että tossa näkyy varmaan se ilmaboksi, missä se niinku on, ja se istuu suoraan tossa. Tässä on samanlainen pehmuste bensatankin ja ilmakopan välissä, niin kuin tuossa Supersportissa näyttäisi olevan ihan samanlainen. Mutta seuraavaksi ihmettelemään varmaan näitä bensahanoja, että kuis nää rokkaa. Okei, vähän off-camera actionia oli lisää. Mä ruuvasin bensatankin takas kiinni ja putsasin täältä vähän näitä koloja, että sai kaikki hiekat ja kuolleet öökät ja muut pois. Seuraavaksi pitäisi nämä ilmeisesti polttoainelinjat irrottaa täältä. Mä en ole ennen tämmöistä nähnyt. Mä en tiedä, nyt se varmaan on kiinni ja olisiko se nyt auki. Mitä voi ruuvata niinku kiinni niinku venttiilistä. Varmaan toi pitäisi tosta aukasta. Tää liikkuu ihan mukavasti. Pidetään se kiinni. Tää toinen puoli. Tää on aika jumis. Ei kun ei ollutkaan. Joo, no niin. Mä tässä yksin eka kokeilin ja se tuntui tosi tiukalta, mutta perinteinen demo-efekti, kun kameran tuo, niin sit tapahtuu just päinvastoin, mitä sanoo, että tapahtuu. Mutta väännetään kiinni. Noin, sitten otetaan täältä pieni kannu, minne voidaan valutella bensat tosta kohta. Ja tässä löytää jotkut pienet pihdit, millä mä saan puristettua tuota. Nää nyt on vähän huono tää. Ja mitään huonot se ollut. Hyvin lähti. Noin. Se lähtee ihan siististi ja katsotaan tuleeko. Oo, vähän tuli. No. Sieltä tuli vähän enemmän. No niin, bensalinjat auki. Seuraavaksi pitäisi irrottaa tuolta nuo pitää bensatankkia paikallaan tuolta ylhäältä sekä täältä alhaalta. Noi pitäisi irrottaa ja sitten niiden lisäksi irrotella pari liitintä, jotka menee tähän tankkiin. Samoin toisella puolella on sitten tämmönen kohtalaisen mukavan näköinen viritys, mistä täytyy pari liitintä irrottaa. Ja ainakin netissä varoiteltiin, että tämä tässä on kohtalaisen mielenkiintoinen irrottaa, niin katsotaan kuinka se sujuu. Noin. Täällä on tämmönen
mokkula. Mä epäilen, että tää on joku multimedia-yksikkö. Ei välitetä siitä. Tuo menee noin. No niin, ja nyt on klipsi irti. Toi tosiaan oli vähän kenkku, mutta tää tosiaan, jos joku tekee tätä samaa hommaa, niin tai on Ducatiossa on tämmönen polttoainepumppu, mikä nyt on haetolla, niin tosiaan tätä rinkulaa painettiin alaspäin, niin sitten irtos tää suoraan vetämällä, että vaikutti eka paljon monimutkaisemmalta, mitä sitten todellisuudessa olikin. Semmonen vinkki vitonen kaikille, jotka samaa polkua tarpovat jossain vaiheessa. Alright, nyt tämäkin antautui. Vihdoin menipä naurettavan kauan aikaa senkin kanssa. Nyt vihdoin ja viimein lähtee nyt sitten pultit irti. Noin. No, se oli napakka. Semmonen ruuvi sieltä. Noin, ja nyt meillä pitäisi olla bensatankki kokonaan irti. Noin ikään. Ja tältä tää näyttää. Semmoset vaipat sieltä. Alright. Ja se on ilmeisesti tässä alla. Melkein vois vähän imuria ja rättiä näyttää tännekin. On kyllä melkoinen käärmeenpesä, pakko sanoa. Alright, nyt kun on pahimmat töryt tästä siivottu pois, niin se on tosiaan tän kopan alla toi ilmansuodatin tässä. Tässä on muutama ruuvi ja tuolta alta vissiin tuo ainakin. Ja katsotaan mitä se vaatii, että sinne pääsee käsiksi. No niin. Huomaa kyllä, että tää pyörä keveni aika huomattavasti, kun ton bensatankin otti irti. Kun nyt tähän vähänkin koskee, niin tää heiluu aivan hulluna. Kuten varmaan nyt kamerakin heiluu, mutta koittakaa pärjätä. Semmoinen. Okei, toinen oli paljon pitempi, mutta sitten missäs muualla? Siinä on ainakin yksi. Tuosta on varsi pois. Ja semmonen torvi lähti siitä. Jokohan tää koppa tästä alkaisi irtoamaan. Tuo vielä tosta. Tuolla näyttää olevan vielä yksi. No, tuo on kyllä ahdas rako. Millähän mä ton saisin? Tää mun Torx hylsy menee just sinne, mutta melkein saisi olla vielä pienempi. Kyllä mahtuisiko tää mun pikkunen? Melkein. On ihan parista millistä kiinni. Voi perskele. On kyllä todella ahdas kolo. Tää tulee olemaan tosi hauska laittaa takas tänne. No, täällä oli vielä tämmönen pitkä. Okei, missä vielä? Toisella puolella samanlainen, niinpä tietenkin. Okei, nyt se tuntuu siltä, että se voisi siitä lähteä. Onko se vielä jostain muka kiinni? Ei, kun sieltä se tulee, mutta on se jossain vielä kiinni. Mutta missä? Aha. Joku. Tuommoinen liitin siinä vielä. Noin. Nyt tuletko sieltä? Toivottavasti tää ei ottanut osumaan, mutta on kyllä pölyä. Tältä näyttää tosiaan tosta vähän taipu, mutta eikä se haittaa. Itse suodatin ei ole oikeastaan kauhean pahan näköinen. Tässä on tämmönen kehys.
se siitä ja laitan sen näin päin tähän, että mä muistan kummin päin se ehkä kuuluisi olla siellä. Ja sieltä se tosiaan imee sitä ilmaa. Katsotaan, jos mä pystyn vähän zoomaan tonne. Siellä on vähän hiekkaa, mutta tää itse suodatin, tää nyt ei oikeastaan ole edes kovin pahan näköinen. Tän tästä otti. Okei, siellä on vielä. Okei, täällä on varmaan. Kipataan tähän ihan huumorilla. No on siellä aika paljon hienoa hiekkaa. Joo, sitä me ei tarvita enää. Nyt me tarvitaan oikeastaan imuria seuraavaksi tän kanssa. No niin, nyt on pahimmat töryt putsattu pois ja vähän pyyhkäsin myös ekun alta, otin sen irti tosta. Ja sit pitäisi oikeastaan alkaa kasaamaan pyörää uudestaan takas läjään, mutta toki sitä ennen kaikista satisfyingin osa aina jokaista remppaa, eli uusien unboxaus, joka onpa vaikeaa yhdellä kädellä. No niin, semmoset setit sieltä. Ja kiitos ostostasi. Buy one, save hundreds. Alright. Sitten mikäs lipare täällä on? Installation instructions. Ei ole kyllä sama pyörä näissä ohjeissa. Tää näyttäisi olevan joku Panigale näissä kuvissa, mutta käsittääkseni tää sama suodatin istuu myös Panigaaleihin. Please follow. Jep, kato hei, tuli tämmönen hieno tarra, täytyypä laittaa toi. Mut siinä olisi uusi jötikkä. Näistä tohon pyörän luokse. Tempastaas tästä auki. No, tuo ei saa otetta. Tää. Yeah. Ihme lärväkkäät täällä. Onks tästä Madein usalaatua? No. Eiköhän ruveta istuttaan tätä. Täällä on näköjään tämmöiset pienet hahlot ja. Noin ikään. Muuten tää taitaa olla aika symmetrinen, eli tuskin on sen enempää merkitystä kummin päin sen sinne survotaan se sinne. On kyllä todella tiukka fitmentti. Sitten laitetaan eku takas paikalleen. Noin. Sitten tää kehys. Tätä mä katoinkin, että tätä ei oikein väärin voi laittaa. Tää istuu niinku aivan täydellisesti vain noin päin. Ja tää oli täällä siis näin päin. Asetellaan tää tänne. Se istuu siinä niin. Ja sitten tän ujuttelu. Tää olikin vähän ahtaampi laittaa. Minkä takia näistä täytyy tehdä näin ahtaita? Tääkin on niinku nippusiteellä tosta kiinni ja tuolta kans joka puolelta. No, todella inhottava. Menes nyt. Mistä se vielä muka jumittaa? Oisko se siinä? Pistetään toi sähköklipsi tosta nyt paikalleen. Itse kun ei näe mitään täällä. Noin, nyt ois kansi paikalla. Oli kyllä melkoinen taistelu. Vielä pitäisi noin ruuvit tohon vedellä kiinni. Mut olipa todella ärsyttävää. Täällä näkyy vähän tätä kumikaulusta, mikä siellä oli molemmin puolin, niin koko ajan niin toiselle puolelle se meni hyvin ja toiselle puolelle ei. Ja mulla ei itse asiassa tämmösiä niin isompia nippusiteitä, että voisi nyt tätä käärmettä tästä käyttää vähän irti, että olisi niin vähän paremmin päässyt siihen käsiksi, mutta joo. Ja täältä varisi jotain saatanan silppua täältä, mikä tää nyt on, joku tämmönen ihmesuoja. Vois kyllä ehkä roskiskamaa tälleen retroperspektiivissä, mutta no, se nyt on siinä. Sitten ruuvailee ruuveja takas kiinni. No niin, tämä saatanan käärme pitää asetella tähän myöskin. Sitten. Täällä on kaikki kiinni, niin
pojalle pipo päähän takaisin. Noin, on kyllä erikoinen. Sitten se taitaakin olla bensatankin paikalle ja takaisin nosto. Siitä niin. No niin. Nyt tää pipo täällä kyllä vähän repsottaa jotenkin hassusti. Ei se kyllä... Oliko se mukaan aina nuona alhaalla? Noin, olisiko se siinä suurin piirtein? Joo. No niin. Jaha, ilta alkaa olla aika myöhään. Mulla alkaa kameroista ja mikrofoneista ja kaikista akut loppumaan, joten kasaamisvaihetta en valitettavasti kuvaa. Sori siitä, mutta pääpiirteessä stepithän on päinvastaisessa järjestyksessä. Eli kattokaa video vaikka alusta, jos sitten muista. Tai en tiedä. Mutta ei mitään, hei kiitos katsomisesta kaikille ja ei muuta kuin hyvää alkanutta ajokautta ja turvallisia kilometrejä kaikille. Se on moro!